Hyvää keskelviikkoa aamuvaa kaikille. Mikäs ilma? Mukavan harmaa kelihän tässä on taas sisällä olla tämäkin päivä. Joo. Aamukahvin keittoon, jos tässä rupeaisi. Sen kummempaa. Oi. Hieno mokko täältä vähän. Hieno mokko. Siis meillä on lusikka tossa. On joku lusikka ainakin. Varovasti. Kelekku väkisen tippuu. No nyt riittää. Säätänä. Pekkin pihoja ja perkele, kun sanat sekasin. Kaksi mukia kaffia. Noin. Sitten painan tuosta vähän vahvempaa. Noin. Tulemaan! Jaahas, pistäisköhän nämä sitten. Sitten siitä leipää otetaan. Jälkiuunileipä on hyvää. Mahtuisikohan nämä tänne? Voi perkele. Siinä mahtuu. Survotaan, ne pitäis mahtua. Paljonhan sitä pitäis mahtuu. No niin vittu, mikä vittu säätänä. Tää sellaista sotkemista on aina. Perkele! Ei mä putkeen mikään enää. Hautaa joutuu saatana eläinten ravinnoksi. Saatana, kattokaa nyt taas. Joka paikassa perkele. Paskaa. Siistiä pitää olla. Aasan roskapussikin, niin perkeleen täys. Mistähän sitä tulee? Roskaa. Roskaa tulee, jumala uuta sitä tulee, ihmiset. Noin. Roskaa. Joo, mitäs sitä sitten tänään söis oikein?
Olishan täällä. Olisikohan se hernekeitto purkkipäivä tänään pitkästä aikaa. Heittäis vaikka loput lihat sinne joukkoon. Siinähän sitä porkkanoita on ja nakkia leivän päälle. Omppo pomppo. Nyt otetaan aamun vitamiinitkin tosta. Aamun vitamiinit. Pillerit. Tommonen. Laitetaan. Sitten laitetaan vielä sinne. Tommonenkin. Tommosta. Tää on ihan paskan makuisin jo. Tehneen. Onkohan nää? Nää voi olla liverkipui. En pää syönyt saatana. Aikoisi, mitähän on? Niitä ne varmaan on hyvä. Kyllä! Kyllä, kyllä. Missäs mun kahvimuki menee? Tossa. 1, 2, 3, 4 hermesä tosta. Maitojauhetta. Noin. Joo. Siitä kohta kahvia. Kahvia siitä. Vehkeet käy vielä päällä, kun justiin heräsin. No just. Ai onhan tässä hereillä oltu. Välillä yrittää nukkua pitempään. Kun ei oo mihkään kiire saatana, niin on siis päivä vähän nopeemmin. Huomea se on taas torstai ja sitten perjantai ja sitten lähtis taas tonne muualle täältä kämpästä saatana kävelemään kulkemaan. Ai ai, pistetäs tosta tietokoneet isompaan ruutuun. Välillä. Kestää. Kestää. Pimpeli pompeli, mikä se tuolla on? Siellä on minun kaveri, katselee siellä. Siellä kaveri katselee. Ai, ai, ai. Siellä. Siellä on joku romukantelekin. Joo. Vaan nyt kestää avata sivuja.
Ei vittu, taida kynsisi ainakään hävitä perkele kuukauden vetänyt niitä saatanan tapuja ihan turhaa. Sanohan ne kyllä, että kuukaudessa välttämättä lähe mun vittu, kun eihän köyhällä on rahaa ostaa. Saatana. 3 kuukauden satsiikaa kerran, niin vitun väli olkoon, en ole kyllä enää nyt olkoon vaikka perkele amputaatiovarpain. Eipä noin nyt mitään haittaa, mut pistetäänpä siitä YouTubet auki. YouTubetkin auki. Pasi taas touhuillu mitään. Mitä Pasi on touhuillu? Siinä se olikin vittu, mitä mä sekoilen. Joo, ei muuta kuin näihin kuviin nyt ruvetaan juomaan aamukahveet tässä. Ja eipä tässä taas muuta tällä kertaa. Kämpässä ollaan taas tämäkin päivä. Mihkäs tässä? Saatana. Katellaan.